Nyt lavalle astuu pieni suuri mies, Matti Nysä. Terve. Tää on kivasti väkeä, eikö? Onko kylmä? No se on hyvä, ettei oo kylmä. On tullut viime aikana mietittyä sellaista juttua, että kato kun täällä on nyt tullut mietittyä tällaista juttua, että ostaisiko uuden tällaisen telkkarin vai ei. Jossain vaiheessa tulee sellainen juttu mieleen, että mistä kaupassa se kantaa hankkia. Joo, mulla oli kertaan yksi päivä näet mun äiti oli töissä siellä sitten siellä oli äiti ja poika ja sitten se nainen otti lankapuhelimen käteen ja kysyi poika äiteeltänsä, että mikä toi on? Me ollaan nykään niitä vanhan ajan miehiä. Joo. Juu, ei kun näe semmoinen asia, että kattelin tuossa yhtenä tätä ruutulippua tässä töllöttimessä ja jotakin räätreisinkiä kemodesta. Hemputin jännät paikat. Tiedättekö mitä? Mun 30 vuotta vanha telefukki oli aivan hyvä, vei sammu aivan täysin. Äänet meni, kuvat meni, jumakata kauhea savu nousi. Se meinaa kun viita tuli roskia, minä uutta televisioa ja kaupan ostaan näet. Ja perkulle mulle kauheen väritölöttimen. Niin, ja sitten vielä hemputin kaupasäätimen. Tässä on yli 300 nappua. Kun tässä peukalolle painaa, niin naapuris vaihtuu kanavat, jääkaapit sammu. Ohjekirja kyllä tuli mukaan. 4 eri kieltä oikein. Espanja, Ranska, Saksa ja Ruotti. Tässä pitää ruveta käymään jotain iltakoppikoulua, että tätä jaskaverkoita pystyy käyttämään. Ei mä nyt tarvitse tätä 15 niin yksi. Kyllä mä joku näitä nappuloita pyörittää tossa. Hemputti mulla menee hermot, mä en kato yhtään mitään. Kiitos. Joo. Se oli kyllä aikamoinen juttu mulle, että siinähän meni munkin yritys sitten konkurssiin ja eikä mitään ehtinyt tehdä, kun sitten loppu rahat. Sitten tuli yhden päivän mietitty, että mitä sitä halpaa ruokaa nyt kaupassa saa. Ei tää on mitään halpaa ruokaa. Kaikki pitää ostaa jotain 4 euroa, 3 euroa, 2 euroa. Ei juman kautta. Mulla tuli sellainen juttu mieleen, että mitä se makkara sitten tekisi keholle. Kyllä se varmaan hyvää tekee ja niin tekeekin. Juu, ei kun näe semmoinen asia, että mäkin oon aika tommonen hulinaristi. Elikkä tulee ruoan kanssa pelattua joskus liikakin tähän, kun olis nälkää. No niin, asiaan. Tiedättekö, mikä on paras elintarvike maailmassa? Se on suomalainen kyrsä. Se sopii joka lähtö. Esimerkiksi kalakeittoon, aamupuuroon, jogurtikassa erittäin komtattinkoven. Se voi kato laittaa tänne povari ja sieltä voi napsia pikku huikopalaa kaupungilautas eikä kukaan huomaa, mutta tiedättekö mitä nää nykyään karpalaiset on keksinyt? Makkaraluokituksen! A- ja B-luokan makkara päinvastoin taas kerran. Nimittäin A-luokan makkarasta löytyy sen nimestä kun juustoa jännettä napsaa todellista hampaaseen. Mutta B-luokan makkara täysin tasalaatusta. Niin kuin tääkin siinä en tiedä, että kyllä mainostaa, mutta mä maksan 100 kun Hannu Karaposta löytyy mitä. Se on kunnon sameettiaseesta. Niin, ja paketointi. Juman kautta, kun suomalaista paketoja on täyteen, niin sä tarvitaan nää peltisakset tai rälläkänit kanssa auki. Niin, ja entäs jos mä lähden retkelle? Ei tälle pussille saa tehdä yhtään mitään. Ei saa jättää maahan, kun ei maaru. Ei saa polttaa, kun tulee myrkky kanssa. Ja sitten mä kuljetaan rasvainen bussisastut pitkin korvia. Juman kautta, mua ei tarvinnut yhtään mikään. Tässä on jo tarpeeksi nälkä. Mulla tuli sellainen juttu mieleen, että tavataan 2 tunnin päästä. Eikö? Päätetään. Moikka!